Muutettiin haasteista pakkoreittiin. Mä teen duunia ja tähtää mun tavoitteisiin. Sanat tulevaisuuteen kun sä katot meitsii. Kato meitsi, kato meitsi. Haluun nähdä peiliin kun katon peiliin. Mulla suuntas on kirkas kun valo heiti. Mä näen tulevaisuuteen kun mä katon meitsii. Kato meitsi, yeah, kato meitsi. Mä näen äijin joille joku toinen äijä tekee niiden riimin. Yksi ja sama biisi aina edellinen hitti. Mä haluun että musta jää geneerinen fiilis. Jos käteen ja seteleeni silti. Mä tekisin tän siksi elä sille. Mä teen musaa elä siksi et mä teen musaa. Kun mieleen jää keloita on se mitä mä ne purra. Teistä ei pääse pidemmälle kukaan. Kun hyppäät siiven päälle tiedät miks et pääse mukaan. Saat se kuka tulee eteen. Nyt kun mulla on huipulle kiire. En voi kutsu sua veljeksi. En kutsu sua sinne. Sit kun käännä uutta sivu mun elämä. Seuraa sivustoimeen vittu mun edestä. Mut on tippunut kehästä